apostolo di Michele, che qui proprio che da avanti, se pensi a Lisa musica, Lisa testi, come a tempo se qui che muore tu se le ha. Ma io sono con Lisa Matrenti, io ho chi questi rossi Matrenti. Niin, a valustana. E si mi ha detto, scritto, si lo trovo a lavorare, la mia tutti, solo glas. Iskä tsekutte takaisin osna. Kasuta reilihast, tuorelihast, plus sylka. Näitä raskin oreen keliksen pystätsi pahentuva ja oilella. Mä en tiedä, kun raskin viimuta ei sykäänsä on. Väärä on raskin tehdä. Tumi, kiitä kaurikot alt ylärin kylki. Sinu nelka, sinu töö. Ilitsat ja kaurikot vastu pidätä. Päivä jäs. Tunnen, kun sun suun elää vahvasti tilasta. No, tunnelkaa, kun sun silkkaansa. Ja vee. Oh my god! Tehän vielä vastuu. Tiedän neljä vee. No niin, viimeinen. Päivä jostiin haittaisi blogista, kun haantit kättäsi puhkepausi tee. Eksis ring yhtä piti ja ring teis piti. Eli alakehan sun tukevat paikat, kirreä kesko, tukevat töillä. Millaista tulla pisuttua värtätyt? Se on sun mukava. Sä oot keskenäisessä yläkehän päälle. Kun se kaks haantit pepeä kuterit lähtee raskeksi, missä käy kyrvalle. Kui üks on raske, istad sellega maha, aga jätkad. Tunnelt seda kirjast. Nii kaugalt lammut läbi, kui sinna saad. Samas ikka hoiad see ala keha paigal. Kõige mitte vändada, saab põlvede väga keerutud üskile. No nii, kus see hingab, see kaad hingab ka kaasa, jah? Lause lõtsutad juba. Ja veel. Iga korraga sa teed laugemale. Juhame veel kaks viimast. Ja viimane. Hästi, nüüd võib korraks panna hankid maha, natuke lõpestada. Täpselt need samad kaks harjutust. Jälle otsast peale. Tõdustad ära. Käed, jalad, elad. Ja vahepeal me vaadata, kas päikiga veel paistab. Paistab! Teine blokk, täpselt samad harjutused. Läheb väsilti. Kükk, suud käe üles. Ja pikkustas ikka põlve. Kui soovid, ilma põlveta, jah. Ehk siis läbi kükki koolus üles. Tuli. Jälgid oma ala silga, tugev sirge hoitud. Silleks pead aktiveerima just selle kõhulihase. Naaba sisse. Nina püsti. Jaa, võidub ka lõpuni. Mõne tule tugev, sul on veel 15 sekki jäänud. Veel neli viimast ja maale. Kaks veel. Viimane, viimane. Väga hea. Jälgas üks või kaks antlit. Ring ühte pidi. Ja teist pidi. Keskendud kereelastele. Alamiga tugevad paigal. Ja tugevalt vastu maad. Ja hiilad rahulikult kaasa. Aeg endab. Viimase kristessegi veel.
jäljelle. No, kuten päivät voi olla kuvartettu, tarvittaisi lukkyykkaa. Tulee lapsi ilmast. Viimainen. Super! Jälleen harjoitetaan hankin maakuras lyhyestä, mutta menette järjestys harjoitusten pariin. 5 vuoroa. Siis on uudesti hankin tästä. Sitten käy siis uppuilvaroitettu suunta. Ulla talli. Ole valmis. Ja väliaste, jossa on pajotallilla. Suures. Ulla talli. Siis syödä. Joku lihtikö siitä tolle, jos on ylös. Jälkeen kun hankitte kraske, tai kohdusen mahaa. Aga jätkät. Tunnette siittuvan suurelässä. Plus riiskaassa. Aagelos. Sitten tuohon hankitseetta. Eksis pitut pojakölyt. Veljumat! Viimaiset 10 sekkiä. Tule 4, 3, 2. Täältä jos jäät samassa asennossa. 1-2 hantli. Nyt sitten kyrk suunnata tapaa. Jäljä siirreksi tyrkeksi. Siinä on yksi puu. Plus sillä tapauksessa. Triceps tulee kapaansa. Täällä kiinni rempos. Mukaan tämä. Ja kyllä täitsä sitten taas korveudesta. Meiltä ei itse kummassa käänsä, kun täältä hankli. Teisä rinni, teemme täpselt saman harjoitukset, liitsä teisen kulakaan. Päästi juotineen. Kaksi vasta. Viimonen! Hästi! Kanos! Eikä muutus vahalle. Täpsin, että sanot kaksi ajatusta jälläkin. Vaaka nyt. Teine jalassa sentteeksis kärsis. Jalalla oli. Seiks jyrkä. Nyt olet valmis. Tule minua kaasa. Otse on levläs. Jalalla oli. Kalvik. Eikä mä nyt vaaratus vaan, miksi ne on ihan kautta töitä vakaasella. Eli tunnet, että se tukka tuorella yläs. Kuile raskeks, panen hankkia maahan. Samme kävi jättä valttivä kättä. Raavi kotiinkat kaasat. Tehdä aina teireet. Kuri. Kohdus teises käs, kos 1-2 matri. Tumpat. Jäikät sen rinnan ees. Seiks yrkä. Ja sen jälkeen jää kohdus. Syvä tavansa. Ja pisotta veitset kaasa. Jaa! Jopa dobra! No, jopsaa mieltä! Kyllä sekin jäänoo!
Glen Box there. See you, Ivan. Nice there. On the latest stars. Y te quedas con los muchos ejercicios. Tríceps. Pero si tú puedes abajo, ¿verdad? Y eso lo otro. Ajá. Estamos curiosos, ¿verdad? Suizita, Mariana. Uy, sobe. Gustav, vas a hacer algo. Existe esa buena coordinación. La tapa se está haciendo pausa. Pero que no creo que tendremos. La tapa se está haciendo en la visión. Es que no tengo que reírsela. Mitä sä valit verkotumaa, vai kurraks varvoisemaa? Kiuvat 20 sekin. Muunnettati vaivast. Viimaiset 10 sekin. Neljä, kolme, kaksi, tuli, vaivaisesti. Niin, ja laitte kukkuuskuva jo, vaikka kyllä tankit. Jätästä ja lähdemme sitten edasi. Nyt voittava lyhetys, että oli vammai. Aava, matki, jäävät. Miks siis? Eikä kukkus tehtyä, sulla voi olla ainoa yhtä hanklit. Tulet sieltä kätteellä tuohenkossa. Itse mä jäin, kyllä mä ostan osken päkkal. Antti lähetän. Tystä, pane risti maha. Ja vaatit teisellä puolella. Täpset niin jatkaa. Tulet valmis. Tule minunka kaasaa. Jälkeen kun tulet, että vaatit silläs läpi. Pane kyllä maha. Kireja sitten jatso työt. Raskemmin tai kaljaan. Nyt vain sitten kauppaa vielä hankkeenvarnaa. Kaljaan se suuntaan. Sillä on juuri paistaa vielä. Paistaa vaikka niin hirveän kuin tekevikoli. Ja silpuniin. Lattu läät. Hyvä se kireen. Ja hoida se selkikka silmään. Viimana. Hästi. Tuli. Päivä ylös. Niin, vähän vielä jälkeisiä maittia. Eikö se liittää poiminen? Kuulia kättyillä. Tästä jää. Käät. Matti on käs. Kiipat ja hoija siin. Sitten panna vielä tristi. Kuulia tästä tukevaksi. Pisut kolmukset tähän puoleen. Kyllä raskeksi nyt tuotella kerran kannan. Voivisi, hoija. Mutta niin kuin koko maailma nyt sinun kätteen, jos pysit ja hoijat. Hingat kaasa. Nauti ei. Sä tulla tietysti sen kannat. Huija sitä maailma, nyt kun se sirkäs laittaa itettä. Kahdeksan, seitsemän, kuusi, viisi, neljä,
Holm, Fox, Hästi, väga hea, tuli, väike nukkus, jõudest nära. No nii, täpselt samat kaks selle. Ehk siis, sul on vaja, ainult ühte handlit. Kätel toimus, kas põlvel või päkval, valmis. Ja hakkad tõstma ja pane listi maha ja tõsad teise käega. Lihtsam variant põlved maas. Aga ikka aktiveeri kelle jaasneb. Ma tean, sa jaksad ka päkka. Roi, roi veel! Nii palju vajagi jaksad, kui siin väga on. Juba tein viimast! Kolm! Kaks! Tuli! Väga hästi! Nee! Ja kogu maailm siin õlle. Jaab üles, klad taha, hind ette, tõstad käed, püsik hoiad. Sõlta kaelmi kaks. Samas tuled üsse kiluvad, anna teha selle hapniku. Ja siis jaksid lõpuni koos minuga. Ei tule mitte midagi tegema, lihtsalt kõima. Kaheksa, seitsa, kuus, viis, neli, kolm, kaks, suurepärane. Aga nüüd, jälle väike lõhestus. Nüüd on püsti. Jääkse haigused. Pelotava, seik sirge, lihtsalt külmadad. Avad käed, langetsed ja sirutad. Uus taha. Nii, kui oled valmis, tule nüüd minuga kaasa. Väga hea, huja ülakad aga. Jällegi, kui tuleb ka teile raskeks, kummardad, avad ainult ühe käega. Hea. Ja teine käsi. Täpselt nii. Aga kui jõua, koos käed. Eks siis alasi, plus ülasi. Mõlemad teha su töö. Kaev sirge pikk. Lapetad keha, vaatad siia ette maha. Tõmbad tavatavalt kokku. Jällegi, kui me võtad hakkad esima, vahendad pisut, ainult tõstad ühe käega. Eks siis vahendab esi. Ja me veel nii. Kolm. Kaks. Tee viimane. Hästi, üllatest ära. Teine haistus siin. Biceps. Kõvedad, suud, kõvedad ja langetad. Keha lukab. Jällegi kui soovid, tuled alt läbi tükki.
Three. Final piece to sit down. Seven y seguimos. Seis, siete, abre muy bien la cabeza. Okay. Okay, la este. Y el estero, que le dice, sí, ya va a gustar. Natura la puta. El escapillo de hilo. Exis, cúmata, lenta. Y es cierta. Justo, seis, cierta, colby. Ja, blenet. Tunnetat alasiika ja ylasiika. Siinä voi ehtiä se, kun se pohjautuu käy. Mä en sovi ole takaisesti. Mulla ei ole tukuset käteet. Kun kaikki jaksat, uskat. Kaksi on veen. Nee, viimaa aikaa. Hyvin. Mille tästä tero? Biceps. Eksis kään. Kyrtät. Suu. Lampetta tallilla. Kehan kuulee hoittu. Se käykin hoitse, kun pärisi vasta liilukuvaa. Tämä veikkiä vaajan talvelta sisään. Laskemari jäi. Läpi tykki. Heksit vaihdolla tykki. Ja läpi tykki ylös. Katla! Kaksi, tuli,
ja siit harjutus. Tegime harjutus siis sellaiseks paaris. Tramp, toeta küünelvarret, täpkad, püsid, hoiad. Sulu kannattaa aktiveerida tuha rehas. Käed ilusti paralleelse. Nüüd nokid astuda. Vaata sieltä, että maha. Peetitä mulle. Ja hoiaa! Jäljellä kun tunnetaan tätä pitää voimaa tuetta kyllä. Siitä koos minun kyllä tuneet. Tunnetaan tätä juojata jaksaa tästä kyllä. Kiinka. Vaan kaltaas. No, ja sillä pyhä päivä on siinä blokkusta jäljellä. 8 7 6 4 3 Super! Päivä tuli! Niin, ne samat kaksi viimaiset. Ole valmis. Käsijalat maas ylevän ja kiirät. Pilottavaa rintettä. Valmik. Tähtä vähän. Sitten on jo yrittäisi vain työnnot. Päästä rahoittu pitsikkiä, että yrittäisi vielä tunnittamaa. Lähden raskeeksi, pane jalan mahaa, jätkä. Tunnetta kruusil kirjaa, sivusti hoja, kumpuin kirjaa, skeera. Älkö ei loista! Tulee vasta siki. Kyllä. Viimas vel. 5 4 3 2 Nee, viiva liigutus. Tak. Toitte kyllä varret. Tänkö. Niin katoja. Kuvan jos tuoks. Tempo kokku. Sama siellä jäljellä, siellä oli kiinka. Kuvia hyvät raskeks, tuolta kyllä tuille. Sikoja. Aava jaksille kuniin. Sudapel. Viimeisen 5 4 3 2 Super! Ja tehty! Väga tuli! Mina soovin teile mõnusat täistamist pühapäeva ja kohtume!